Elikkäs moikka kaikille. Täällä on nyt Dakota ja Vanessa. Me saatiin just tänään noi Lifetime Star Riderit ja nyt on aika mennä vähän shoppailemaan. Elikkäs ekana käydään tuolla Mortlandissa hakemassa ne Lifetime-kamat, mitkä on siis ilmeisiä. Mä ostin ihan oikein takia hienoa. Lippis. Ilmainen hattu, se on tärkeää. Pitää käydä vähän tuonne kaappiin. Toi on kiva toi sininen takki. Toi tumma sininen. Ostin sen. Niin? Se on tosi kiva. Niin. Uudet saappaat ja valkoiset kisahousut totta kai. Mä voin Mä ostaa ostin Star Stable-paidan. Ja tuosta nää loput kohta myöhemmin sitten, kun ollaan käyty ekään ostamassa vähän hevosia vielä. Joo. Jos sitten ei oo enää niin paljon Eihän me edes päästä, ne vaan joo. Miten se vaat? En mä. Joo. No En. niin. Miss kohtaa sä oot? A horse rider stating first. Mitä? En pitää käydä katsoa meidän free giftit. Oho. Hei, mitä? Oho. Venä. Feels so nice. Täällä on ihan sikon, mitä? Mitä? Tulee. Koko toi inventori on nyt tää toista keltaista. No niin, mullakin. No niin, nyt mennään sovittelemaan. Tai mä siihen. Sain nää samat, mitkä mä ostin, no ei se mitään. Eihän. Joo, ne saa nää samat. Ne saa kaikki, mitä siellä Lifetime Star Rider kaupassa. No, ei se mitään. Aivan. 2 hevosta. 1, 2 tai 3. 1 tai 2. Pitäisikö ostaa? Osta. Why not? Aivan. Toi kiharatukka. Mustauri. Oi. Ehkä mä ostin sen Shireeka. Mä en saa nyt hullaantua tästä Niin. rahamäärästä. Kyllä se Shire kiinnostaa. Kyllä se Shire kiinnostaa. Kyllä. Et sä osta tätä sinistä? Tän valkoisen mä ostan. Okei. Tää on niin kawaii. Missä ne Shiret oli? Ai niin, ne oli ihan toisessa päässä koko maailma. Nyt on tää nimi tärkeä. Aivan. Täällä on uusia nimiä. Aivan, no niin ne tuli silloin mitä uusia nimiä. Tai siis mä ostan tuolla se... mikä toi nimi on? Voikko. Voikon. Mikä siellä on vielä? Oi ihanaa. Kiitos. Tämä nimeksi tulee Mist Ace. Joo. Ei se ole hyvä? Joo. Noniin, ok. Hei. Congratulations. Gratuleerarit housu. Nyt tuli. No mä kyllä Tricle pintaa. Maksaa 25. No mut se hevonen tuli Morlandiin. Kohta mä tulen kuartterilla ulos täältä tallista. Mä ootan sua tässä pihalla. Se on täällä, Toni Säpä. Oh no. Pitää vaihtaa tälle mun hepo. Ei. Uudestaan. Se on joku runner. Niin. Ei vaan joku rock. Tää on niin ihana. MP on, että aika perfect. Mitä? Oh no. Aivan. Oi. Tää on melkein yhtä nopea kuin Make. Tää hyppää niin ihanasti. Mennään Moorichampiin. Eikö mene? 10 minä. Mä menen kyllä nyt ostaa Shiren. Mut mennään Champiin. No en mene! Mitäkin? Kato nyt.
tää. Voit sä tarkastella Joo, tätä? upea, nyt mennään sitä. Nyt mennään. Äkkiä nyt. Mihin me ollaan menossa? No, sinne. No niin, ja sitten tästä vain oikeaoppisesti mennään alas tästä kallion kautta, koska kenelläkään ei ole aikaa käyttää portaita. Upea. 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 Ei mennä missään oot. Äkkiä! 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 Kyllä me ehditään, kyllä se tuli just tohon. Nyt mennään! Ei siis. Ei mä en kerke. Onko kyllä? Mä kerkeen! Äkkiä! No niin, GG. Tähän se olisi muuten siisti, jos tää lauttamutka olisi silleen, että niinku sä näkisit kaikki maisemia, kun tää menee tää veden. Tää on liian kauan. Tässä kestää liian kauan. No niin. Siellä ne shiret vilahti. No muuten täysin tässä. No niin, nyt mennään. Let's go. Ja niinku saadaan sun hevonen niinku 1 level ja mun hevonen on niinku 15 level, sulla on nopeampi hevonen. Aivan. Tämä on peruslogiikka. Näin se toimii. Mä en kestä. Tämä musiikki, tää on nämä kaikki shiret, tätä me ollaan odotettu, tämä kaikki nämä vuodet me olemme odottaneet tätä hetkeä. No niin. Oi. Kukaan ei tuomitse sua, jos otat sen ruskeen. En mä kyllä kehtaa, kun sit mulla on pelkästään ruskeat hevoset. Se on. Aivan. Pitää olla hieno heppafiili. Miksi sit se olisikin aika hieno, mutta joo. Mulla menee kuin ikuisuus, kun mä valitsen näitä. Ja ottaa nuudeleita. Aivan. Tärkeä elementti. Harmaa. Osta harmaa. Vastata valkoisen. Nyt painetaan vaihoiksi. Ootas. Pitää keksiä, oisko? Täällä sopii... Nyt. Oi. Nyt äkkiä kalfala pikap. Mitä? Nyt näyttää uudet hevoset. Mä en kestä. Uuset hevoset tuli. Nyt mennään talliin. Sitten mennään malliin. Se on täällä! Onko? Mä en kestä. Oh no. Mä näen sen. Mun poni on vaihtanut paikkaa. Mitä paskaa? Oh no. Musta jotenkin tuntuu, että mä saan sydänkohtauskua. Oho, sä näyit tässä mun näytössä. Se on niin söpö, se on niin iso, mä en kestä. Mä nousin sen selkään. Tää on niin iso, tää on ihanaa. Oh my god. Tuu ulos kattoo mun hevos. Mä tuun kattoo sun hevos, jos sä katot mun hevosta. Of course. Oh my god. Tätä me ollaan odotettu. Kato. No niin söpö. Kato. Oikeesti nyt mennään ostaa uudet varus. Nyt mennään äkkiä. No niin söpö ja Oh mä my en god, kestä. tää on niin ihana. Näyttää niin hidas. Oh, tää hyppää niin ihanasti. What is this? Oho, Donna. Donna. Perkele, mä jäin jumiin. Perkele. Missä meni? Mä oon menossa tänne. Miksi sä menet? Tästä missä me oltiin eilen Donnan kanssa. Näyttääkö se? Tää on oikeesti tää harja ja tää häntä ja tää hevonen, tää on niin... Tää on Siellä sä menet. perfect koko. Tää on niin perfect. Mä nyt sinne mennä, herra jos. No minne me sit mennään? Siellä oli jo vähän... Siellä ei oikeesti kaikkea. No, mut sinnehän tuli uusi justiinsa sinne. Ai tuli vai? Joo. No. Tänään updateissa. Let's go. Mistä? Apua! Nää vaan pusselihan se on. Tää on niin hieno tää Sire oikeesti. Kestää sopii vielä tänne... Tänne lumimaisemaan. Mä oikeesti haluan, että Tää sopii niin hyvin tää valkoinen tänne maisemaan. Tää on niin hieno. Joo, tää harmaakin oikeesti sopii. Onneksi mä ostin tää harmaa. Moi!
Moi! Moi, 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 moi. Moi. Väärä suunta. Ai jumala. Tää on taas liian iso tää Star Rider-alue meille. Oikeesti nyt me eksyttiin jo. No älä. Onneksi on toi minikartta, koska mä en oikeesti varmaan pysyisi perässä, missä ollaan. Sano. Tulee vähän myöhässä. Oi, siihen tulee just bussi. Täällä on niin paljon ihmisiä, kato herra. What? Niin kaikki sanoja muuten tulee network error. No niinpä. Lagaa niin paljon bussi tulee justiinsa nytten äkkiä. Missä mun bussilippu? Ootas. Kelakka olisi laittanut vahingossa tonne kaattiin bussilippuun, sit ois silleen joo. Aivan. Heippa kauppa, täältä tullaan. Tää lagaa niin paljon helppo. No niin pienen näköisiä nää kaikki satuahuolet. Ne. Leveät varusteet, mä ois tänne. No jotenkin, ne sopis tälle. No ostapas. Et sit täällä ei oo sellaista satulaa, voi paska. Ja vatos. Vois ostaa punaiset kamat. Mä ostan punaiset. No, Niin. mäkin ostan punaiset kamat. Mä ostan punaiset kamat. Varmasti ostan. Osta punaiset kamat. Oh no. Mut täällä ei oo mitään kivaa satulahaapaa niihin. Paitsi tää yksi punainen satulahaapa, mut se ois vähän liian punainen. Vähän liian punainen. Pitäis olla toi Large Blood Red blanket. Just niin. Just niin, sus. Mhm. Ja onko musta nyt nää punaiset kamat? Osta sekin, jos sä haluat. Niin ostan. Minkä satulan sä ostat? On tää Victor Shuttle. Mikä? Victor Shuttle. Victor. Jännittävänä. Tulepas tänne Stevelle. No mä teen nää tehtävät loppuun. No niin, No teepäs tehtävät loppuun. No ne loppu nyt. Jahas. Mhm. On jarrua. No mä teen nyt Steves Rase. No tee, Steves Rase. Mä menen sit lautalla jo sinne. Oikeesti mä oon oottanut tän niin kauan, joka päivä mä oon miettinyt, kun mä oon käynyt sitä busit. Sit joskus me saadaan. Hei, onks teille taas tullut tää hevospaikka? On. Joo. Mennään ostamaan starterit. Jos tänne ois vaikka tullut nyt vähän niin tai no eipä oo tullut, no niin heti pois. Missä oot? No mä oon nyt tulos pintaan. Okay. Ting disgusting, toi tuli samalla lauttaan kuin me. Älä kippa meidän kanssa nyt mennä hyvin. Se näyttää ihan hirveältä. Se on senpai. Hyi. Kamala, vie se pois. Tämä on jo toinen kerta tänään kun tulemme tänne. Mhm. Tällä kertaa Shirella. Uudella hevosella. Morland Championship. Tässä on museen. Täällähän tämä on tämä puki. Sillä on poro tässä. Poro. Poro! Ohko. That's fine name. Indeed. Oh no. Tosta kuuluu semmoinen pieni. Äänet päällä niin mä en kuulu. Nyt tulee hulkuset. Hulkuset, remoinen käydään. Aika ei tulekaan niin kaukana. Ranne Äijä. Perkele mä jää jumiin. No voi harmi.
No aika laimea kuusi. Tai Niin. nyt mä vasaroin mun hevosta. No meni jonnekin aivan perseeseen oikeesti. Mä en tiedä missä mä oon. Mitä tää kaataa tän? Kirjusli. Nyt se on tuo hevosen selässä. Help. Tiedätkö meni Sponilla? Missä vitussa se kuusi on? Se on täällä. Täällä Voin venaa sua täällä. Mitä Oh no. Ei, nyt mä oon kyllä ihan väärässä paikassa. En voi hyvin. Nyt mennään. Oota mua. No, näetkö sen puun, missä ei ole lunta? Oh no. Siis missä? No et sä nyt näe tätä puuta Mä tässä. pääse sinne. No voitko tulla sun hevosella? En. Mä ajattelin, että mun olisi pitänyt niinku mennä ilman hevosta. Voit sä rauhoittua? Nyt mennään. Vittu, tossa oli taas joku aita. Voiko tää kääntyä? Oho, väärä nappi. Se kun sä oot silleen, miksi tää ei käänny, ja sit sä painat väärään nappia koko ajan. Aivan. Kai, joo. Pokin palve. Mitä se suurani noin paljon helppo? Aivan. Tällä shitillä, mitä me saatiin. Siis mulla on niinku, oota, Y, K, K, N, V, 6. Tässä on tehtävistä. Ala olevan miehen luokse. Mä en oikeesti taju, toi on mun lemppari-ihminen täällä, tää Galvin. Gavin. Gavin. Näiden hevoset on oikeesti tässä edessä, niin mä en voi laittaa näitä. Nyt vielä tää yksi täältä. Tää on niin huono kääntyä mäkin. Kato perkele. Kato perkele. Niin vois tehdä nyt ihan niinku tehtäviä. Niin kyllä vois. Niitä keltaisia. Eikä pitää levuttaa nyt vähän. Niin pitää, ettei oo ihan hidas. Niin. Poni. Poni hyvinkin. Kyllä. Justiinsa näin. Mä aina unohan tossa kohtaa. Aikaa mihin? Mooritsem. Mä et nyt oikeesti mene jonnekin muoritsemppiin. Totta kai mä menen. Miks mun hevonen on näin hidas? Mä Mikä menen level voittamaan. Mun poni on level 2. Poni. Ihan poni vai? Joo, poni. No munkin hevonen on level 2. What is this? What is this? Se vaan ei ole vielä tottunut sun ratsastusta. Mun ratsastusmetodit ovat vähän eri. Kun se on tottunut. No niin. Mä menen nyt kyllä ihan väärän suuntaan. Oi kamala, ei, tulispa punainen. Kiitos. Täällä ei ooksee pupuja ympäriinsä, mä en ymmärrä tätä. Hui kamala. Se vuonis on sit ku on sen aika. Toisaalta vuonis on silleen tosi halpa. Eikö se ole jotain 700? Ja minä on Mooritsemppi. Tuutsi. Oo. No en kyllä tuu, kun tää kerkes. Tää.
Tuli network error. No, mutta sehän on nopea käynnistää uudelleen. Jos on jo kerran käynnistänyt. Sama käynnistyskerran aikana. Kuulokkeet on ihan sormus. Venä hetki. Mä en Joo. kuule sua. Yes. Seriously. Seriously. Tänään lähtee. Niin. Tänään. Thursday Kittens Team. Ai että. Tää on niin hidasta tämmönen vaikasta. Edelleen. Mä oon vikaa. Mä en näe mitä kaikki on niin mun edessä. Hirveä lakipiikki tossa myös. Mä vaan raiskaan ja huolen näitä näppäimiä oikeesti. No niin mäkin, tää on niin perus. Ei paha maku tuolla. Mä ysi. Ei, nyt mä en oo enää ysi. Ei hevonen, sä et voi tehdä näin. Mä en mitään, kun mä oon niin keskittynyt oikeesti. Niin. Tää ei käänny millään. Heti kun rupee puhun, niin oikeesti tulee kunnon ongelmat. Nyt mä oon jo 8, joku on siis feilannut. Nyt mä oon 9 Ei, taas. tässä on tää penkki, voi. 25 € shillinkiä. Vörtti. Vörtti. Peppi. Joku Amaranta seuraamaan. Oh my god. Oh no, siellä on starteri. Mä menen nyt pois täältä. Oh no, oh no. Oh no. Mä taisin karistaa sen Amarantan kannalta. That's very nice. Very nice. Very nice. No mitään kohtaamista olisi voinut mennä silleen niinku... Sellaista muualta. No voi harmin paikka. Rippa. Ai niin, 15 minuuttia niin alkaa toi Silver Callister. No ehkä. Siinä oli herkkä hetki. Suomi voittaa. Aina. Aina. Se on tärkeä. Ei oo jumpi Noniin. ilman Suomi voittaa. No ei kyllä oo. Ihan oikeassa oot tässä asiassa. Nyt pääsin pois tuntuu päältä. Niin mä vedän niinku yksin täällä perässä, kun muut on feilannut ja mä oon täällä viimeisenä silleen moi. No niin. Miltä nyt tuntuu? No ei paketa edes. Tai siis niinku. No mikäs siinä? Jos mun kartassakaan ei näy ketään enää, että. No, Tai mikäs siinä? pisteitä. No mikäs siinä? Puimuri ajoi just mun päältä, mikäs siinä? No ihan tossa mitään. Normaali juttuhan se on. Ihan perus. Juu, ei mitään hätää. Mitään. Juu, mikäs siinä? Älä kerkeä sinua.
En kestä. Noniin. Make 3. Make 3. Make 2 ja make 3 ja make... Kaikki mun hevat on makei. Okei, joo. Paitsi se pony. Paitsi se poni. Se on ainoastaan topi. Makee topi. Niin just. Mä en kestä. Mun koneella ei oo skillejä. Skills. Se on oikeesti niin huono